Nyt, no niin. Ja sit vaihtoajoissa, että sulla on helppo tulla siihen tehtävään. Vaihto. Ajo. Koska se vaan. No niin, hyvä. Ja sit taas sieltä kans linjaa ja vähän tänne vasemmalle. Hyvä. Vähän tonne vasemmalle. Noin. Ja sit lähet sinne kulmalle. Hyvä. Ja laukkaa. Vasen pohje. Ja kääntyy. Hyvä. Toisaalta sä teit sen merin helpommaksi sen kääntämisen tonne oikealle, kun mä ajattelin, että se ei välttämättä käännä. Niin paikalta. Oikein hyvin ratsitettu, Katja. Ja sit taas ulkosivuita, että jää vetää vaan sisäohjasta. Hyvä. Kohkeile vähän. Ja sit taas ihan sinne pitkälle sivulle. Kohkeet kiinni. Ai hyvä. Nää on hyvät kuskit. Ai, hevoskin kyllä hyvät esimerkiksi. Okei, hyvä Katja. Tää oli hyvä.